valtava historian tuntemus ja sitten teet dekkareita ja paljon rikosjuttuja, niin kuinka paljon aikaa sä käytät siihen, että kuinka paljon aikaa menee rikosten parissa? No, siihen saa tietysti kulumaan niin paljon aikaa kuin haluaa, varsinkin tällaisiin projekteihin, mutta kun tämän duunin on kerran tehnyt, niin eihän sitä joka kerta tarvitse uudestaan niitä samoja tarinoita kaivaa, vaan tämä on sama kävely, ainakin tässä Aleksilla aina. Ja totta kai sitten taas siihen dekkariin menee sitä aikaa, mutta nyt ehkä ensi talvena pystyy ottaa sitten duunista palkatonta vapaata kuukauden verran, niin sen pystyy kirjoittamaan siinä. Se on just sitä rasittavinta, että kun sulla on monta asiaa yhtä aikaa ja sitten pitää, tulee sellainen tietynlainen riittämättömyyden tunnekin. Mikä tämä kierrosjuttu on, että osa näitä tehnyt ja mistä se lähti? No se oikeastaan lähti se perusidea siitä, että me oltiin Nykäisen Harrin kanssa vedetty ratikalla muutamia tällaisia erikoiskierroksia jossain kirjajulkkareissa. Ja siinä huomasi, että Aleksilla itse asiassa on niin paljon erilaisia tapahtumia, kun siihen teki taustatyötä, se ei ehtinyt kertoa kaikkia siinä ratikassa. Ja nyt kun tuli 20 vuotta ekasta dekkarista, niin mä ajattelin, että kokeillaan tätä. Kutuuks tuohon koskaan? Siitä on koko ajan tekemis rikosten kanssa. No ei siihen sillä tavalla. Näistä suurin osa on varsin vanhoja tarinoita. Toki 100 vuoden ajalta, mutta ollaan niin kuin sodan aikana ja 80-luvulla ja toki sitten tuoreemmissakin. Mutta nämä on niin kuin enemmän sellaista tarinankerrontaa tämä puoli. Toki faktoihin nojautuvaa, kun taas sitten uutisten kirjoittaminen on taas ihan erilaista duunia. Ja siinä sitten kirjoitetaan ja uutisjuttuja tehdään telkkari niin kuin ihan erilaisella otteella. Ja sitten taas dekkarit on fiktion kirjoittamista. Niin kaikki on vähän erilaista työtä, vaikka se rikos onkin siinä yhteisenä nimittäin. Ei vielä sitten, onko mitään semmoisia rikollisia, mitkä on jäänyt erityisesti mieleen, ja myös poliiseja, jotka on niinku... Sanotaan, että kyllähän noissa poliiseissa on niinku huomattava hienoja persoonia, varsinkin vanhan kaartin poliisissa, jotka tavallaan ymmärtää sen ammattinsa, että sitten ehkä tämä nuorempi kaarti on taas sitten virkamiesmäisempää, ja ehkä sitten näissä rikollisissakin nyt on niinku hirveän erilaisia tyyppejä. Et niistä nyt on tietysti, no ehkä nyt voi nimetä tuon Marko Lönnqvistin, kun sen kanssa on tehty paljon duunia viime vuosina, että sen kirjan eteen, niin tosi mielenkiintoinen persoona ja mukava kaveri. Mutta kysyisin, että oliko sulla joskus ihan lapsuudesta asti mitään niin kuin kiinnostus dekkareihin itse ja rikoksia? Tuliko... Ei, mä en itse asiassa hirveästi edes, en lukenut, että lähinnä pelasin korista.